No niin, hellureivan kaikille. Mun nimi on Tepatus ja pelataan vähän Minecraftia. Ja mulla on ollut ihan sairaan pitkä tauko tässä. Mä haluan pyytää oikeasti kaikilta ihan sairaasti anteeksi. Mä en odottanut pitäväni tällaista kauheata taukoa tässä välissä. Mä en tiedä mikä siinä oli, ettei vaan tullut tehty. Mä en tiedä mikä siinä oli, mutta nyt olen kuitenkin takaisin entistä ehompana. Ehompana, joo. Kyllä. Ja mä ajattelin tämän tauon katkaista tällaisella kivalla Minecraft-osalla, joka taitaakin olla osa 9. Ja tässä mä ajattelin, että me voitais vaikka taloa vähän ehostella vielä ja nyt pitäisi äänetkin olla vähän korjattu, ei pitäisi olla niin kovalla noin Minecraftin äänet ja näin. Ja teksturiväkkiä tosiaan ei oo, koska 1.6 tuli. Juhuu! Ja siihen vaihtui nämä resource packit, ja mä en ole vielä ehtinyt vaihtaa mun texture packi resource packiksi, ja näin poispäin. Ja nyt tuli nälkä. Kyllä mä vähän laittaisin hiljemmalla näitä kuitenkin. No, kuitenkin. Missäs mulla täällä on porsaanliha? Pistetään sit noin tonne. Olipa outo ääni. Ai niin, mä kokeilin tässä. Mä niinku mindfuckasin itteni äsken hetkeksi, kun mä oon tänä aamummalla kokeilin, kun 1.7 tuli, niin kuin 1.6 siis, niin mä kokeilin näitä resource packeja, mä äänitin ite omat syömisäänet ja tällainen. Niin mä vaan kokeilin, että älkää hämääntykää tuosta hazardista syömisäänestä, vaikka onkin vähän kummallinen, niin se oli vaan pieni testi, että en mä nyt rupea resource packia vaihtamaan, mutta ehkä te pystytte elää sen kanssa. Ja anteeksi kaikille, ketkä pelästy. Toi oli ehkä oudoin ikinä, mutta sit meidän pitäisi tämmönen, että joku ovi tänne. Mä mietin, että mulle ehdotettiin tosi monet, että portaat tänne, ja se on kyllä hyvä idea, että tehdään tähän nyt ovi. Tässä olisi niinku tämmönen eteinen, tai sit me laajennetaan se kokonaan tosta, mutta nyt ainakin aluksi tässä olisi vaan tämmönen pieni eteiskoppi. Tässä sitten tohon tulisi niinku. Ai peru! Oi. Mä tiesin, että toi tapahtuu joskus. No, yksi elkku jäi. Vain kuolemat lasketaan. Okei. Okay. Ja tässä mun resource packissa on myös vähän vihreämpää mun silmälle miellyttävämpää väristä ruohoa. Ja vähän pidensin myös noita ruohon noita juttuja, niin se on semmonen hauskan näköinen. Ja sängyn väri mä vaihdoin siniseksi, koska sininen on kiva väri tai tommonen turkoosi. Ja nyt tää vähän kuumottaa hypätä takaisin, noin. Ja jos me nyt aluksi vaikka laitetais tähän tämmönen, joo. Se olisi aika hyvä idea. Mä sit tän vois, tää lainataan tähän ja sit tähän tulee tämmönen ihan pieni platformi. Se voi seisoskella. Näin ikään. Sitten. Mitäs me tehdään tää? Semmonen pyörivä olisi aika kova juttu. Tehdään semmonen. Pääsis miten me nyt edetään tästä alas. Voi muna! Ei, meidän spavni! Ei! Eikä! Eikä! Ei! Ei! Eikä! Mitä? Miksei me nukuttu siinä sängyssä? Ei kun mä olin nukkunut siinä, mut kun mä äsken mun mielestä tuhosin ja siirsin se uudestaan parempaan paikkaan. Voi muna! Voi muna! Voi muna! Arvatkaa mitä, voi muna! Ui, nuoli! No niin, mitä sitten? Oisko kenelläkään ideoita? Pistäkää kommentteihin, että mitä tehdään, jos mä nyt en löydä sitä, mitä mä en todennäköisesti löydäkään, niin mitä mä oikein tekisin tän asian kanssa? Koska pitääks meidän vaan aloittaa uudestaan joku beissi, kun se oli niin hieno.
Ja kun mun mielestä mulla ei ole cheatit tässä päällä, että mä en pysty edes lentämään ja etsiä sitä. Mikä aika sä... Tai paitsi, että mä voin laittaa LANin kautta, niin tota... Pistäkää kommentteihin, että tota... Ja kaikki pistäisit oikeesti, että suostukta siihen, että mä etin sitä lentomoodin kanssa. Tai no... Itse asiassa... Mä etin sitä lentomoodin kanssa, koska... Kamen mode 1. Koska on tää nyt harvinaisen pyllystä. Jos ei löydy, niin sit aloitetaan alusta, ei voi mitään. Mä en niin halunnut tuota... Kuulkaas, mä lopetan tän jakson tähän, tää oli vähän lyhyempi, mut nyt kun mä oon tää vähän comebacki, niin... Mä nyt pistän teille, mä en varmaankaan löydä sitä, mutta mitä te ootte mieltä, että aloitetaan vaan ihan alusta ja tehdään jotain ja... Vai aloitan me jonkun uuden, vähän niinku uuden sarjan tän tilalle tai jotain. Ainakin hetkellisesti ja pistäkää kommentteihin. Mä otan nyt tän pois, koska mä en halua käyttää cheatteja. Mut joo. Pistäkääs kommentteihin vähän ideoita, noni morjes.